Tämä on tarina Okei. kissan pelosta. Ja siitä, miten se voitetaan. Okei, Eräänä Lari. aamuna orava tähyi Lari, kolostaan Klari. mannerta ja huomasi, että Mitä lähistöllä kuuluu? liikuskeli kissa. Se oli suuri ja karvainen, raidallinen kissa. Sitten tässä täältä tulee Se oli Aleksi. niin kookas kissa, Joksi, että kun se kulki kahden puun välistä, sen Pitäisi piikit taas osuivat katsoa kummallakin syttelyitä. puolella puun runkoon. Timi. Tai siltä oravasta ainakin Kuti. Ja Eli, sinä pöhelö. Mitä sinä teet ees? Pelaatko? Ei kuti taas sun. Naapurimetsän Joo. naalivaari, Joo, eli matkin tuttavallisemmin Ebu. Ja naalivaari, nyt Eeli. oli kertonut, että Jääne. kauan Mitä sä sitten teet? oravan iso äidin söi kissa. Orava Eli päätti oikeesti, nyt, vaihtaa metsän nyt katso kameraa. Katso kameraa Ja hymyile. ja hymyile. Hän kutsui postipuun Hymyilee. ja pyysi heitä viemään Joo. viestiä metsän eri kolkkiin. Eli hymyile. Kukersivat. Hyvä niin. Kissa on saapunut. Varokaa Laura, kissaa. hymyile. Hymyile. Metsään on saapunut Hymyile, kissa. hymyile. Maassa